No ehtoon möllykkä tää sinullekin. Minullakin oli joskus ennen vanhaan koira. Sille sattui kerran vahinko, kun sitä yksi aato töötäsi tuosta tiellä. Siltä katkesi jalaka. No, en minä sitten raskinut lopettuakaan sitä, kun se oli hyvä ystävä minulle. Niin minä sitten se veli lääkäriin ja ne paikkasi sen kontikseen. Sitten se joutui olemaan monta kuukautta jalakapaketissa. Eikä se oikein pääse sitten ulkona käymään. Niin minua sitten rupesi harmittamaan sen, niin minä Mene säkin kotiin. haista! No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.